muodostuu sitten polkupyörä välillä. Eli tässä on tämmöinen maastopyörä. Kun nyt halvalla sai, niin pakkoa se oli lähteä hakemaan se. Eli mikä tämä on? Tämä on tämmöinen Nishiki-merkkinen. Bigfoot, se vähän tuosta huonosti näkyy, kun on jo vähän kulahtanut. Ja K29-malli. Ja tämä on itse asiassa aika paljon tämmöinen, voisi sanoa, että Nishikin tämmöinen suosittu polkupyörämalli. Johan se ihan tyylikkään näköinen, en mä sitä kiellä yhtään. Tämä on ollut monta vuotta valikoimassa. Ja mä en nyt ole ihan varma, että ei tuossa nyt varmaan ihan kaikki ole enää alkuperäisosia, mutta silti ihan tyylikkään näköinen pyörä. Eli kuitenkin ihan levyjarrut edessä, takana, useampi vaihde. Miten sitä nyt kuvailee tuolta? Siitä näkyy. Ja sitten on toi säätö tuohon jousitukselle. Ihan siistin näköinen penkki. Penkistä en kyllä usko, että se on alkuperäinen tuo penkki. Ja etenkään on polkimet ei varmasti ole enää alkuperäisiä. Mä en usko, että se on ollut tämmöisiä kengälle opalevia polkimia erikseen. Ja tuota, no ei nyt ihan parhaassa hapessa ole enää tuo takarengas. On siinä nyt vähän nappulaa jäljellä, mutta vähän on kulahtanut jo. Tän näköinen härveli. Pientä putsaustahan nämä vaatis kaikki ihan oikeasti enemmänkin. Petri vaihtoi tuommoiset siniset venttiilihatut tuonne eteen ja taakse. Toi tuossa nyt olikin tuo pulloteline. Ja edessä nyt on toi tai lokasuoja, kun se siinä oli ja takana ei oo. Ihan jääs näköinen polkupyörä. Tai mitä olette mieltä? Joo, ja kun toi hinta ei ollut kauhean paha, niin sen takia mä kävin tämän hakemassa. Eli mä maksoin tästä 30€. Pyyntihän oli huomattavasti isompi, mutta en mä viitti maksaa. Mä vähän kuin Palsamäen Aki, että jos ei halvalla saa, niin sitten ei osteta. Kun ei siinä ole mitään järkeä, en mä tätä meidän itsellään pitää kuitenkaan. Mä laitan tän jo tori.fi tuohon sivustolle myyntiin ja toivottavasti siinä nyt jotain saa poikkeen. Jos ei, niin olkoon tässä tallissa. On täällä tilaa.